Keittäisikö kahvi? Mä voin siivota vähän katsoa paikkoja. Mikä toi jo? Tuu katsomaan. Onks tää verta? Kaipa. Hyi, haisee verelle. Hyi, yäk! Käy pesettä. En mä käy se. Okei. Okay. Toivottavasti tää ei oo verta. Mä haluan kotio! Kuka sä oot ja miksi sä toit mut tänne? Vie mut pois! Villakasa. Vissiinkin tällä. Seuraa villakasaa! Ei onnistu, ne vaan syö ja syö. No! Oh no!
Saasitko mulle sitä siimaa, mikä sä kaaduit? Antti! Ei ollu reilua. Kiitos nyt kuitenkin. Päivän sankari saa ensimmäisenä. Eikö syömään? Joo, voi ja